Terve tuota Kainuun korvesta, niin, mutta nyt ei ole korvessa, ollaan Kajaanin kaupungilla. Kuvataan tässä kuvailen Pekka Heikkisen talloa. Tämä on monta sataa vuotta toiminut, tämä yli 100 vuotta lukee tuossa, niin tämä leipomo. Täällä oli kyllä hyvää leipää, niin siellä näkyy olevan, että tämähän oli tulipalo tässä varmaan on toista vuotta sitten. Ja nyt ne vissiin meinaa purkaa tämän rakennuksen. Ajattelin, että taltioidaan nyt tämä muistoksi. Saattavat millä hetkellä hyvänsä purkka, että piippu siellä töröttää. Tuo yläpuoli palaa. Tämä oli peittojen sisässä, oli tämä rakennus oli, mutta nyt ne on paljastaneet tämä rakennuksen. Siinä ne on. Hyvää leipää tehneet. Näin ne kaikki vanahennoja pallaavat ja tekevät mitä saa. Otettavasti kuvaa tältä puolen vielä, että kyllähän tämä on nyt aika ruman näköinen tämä on tämä rakennus. On, että joo, kyllä se katto on palannut ja tältä puolella on tämän näköistä telineitä on ja joo, tuolla on se uusi puoli. Ei ole mitään kovin kaunista katsottavaa. Otan vaan tämän nyt kuvauksen aiheeksi, kun on tämä ollut kuitenkin pystyssä pitkään tämä rakennus. Tiedän milloin ne rupeaa sitten purkamaan. Joo, siitä se lähtee talojukkoon ajan päästä. Joo, kiitoksia.